Ja näin Peppi maalissa sujuva rata, mutta yksi rima harmillisesti alas ja siitä siis tällä kertaa ratavirheitä 5. Seuraavana radalle starttaa Vimpet Nopo, ohjaajan Hanna-Mari Hartin ja hekin edustavat Tamskia. Valmistautuu numerolla 61 Elmo ja Asta, 62 Leo ja Satu sekä 63 Helmi ja Riikka. Ja näin Nopo maalissa ratavirheiltä tällä kertaa 15.